Työn suunnittelussa kuin kaikessa muussakin työssä, niin ensimmäisenä tehtävänä on hahmottaa kokonaisuus. Ja pitää muistaa, että työn suunnittelussakin pätee vanha sanonta, 20% töistä määrittelee 80% kustannuksista. Eli siinä mielessä kokonaisuus on tärkeä ja pitää perehtyä juuri sen takia olemassa oleviin suunnitelmiin, urakka-asiakirjoihin, maastoon, työn luonteeseen, jotta pystyy hahmottamaan tämän koko työn kokonaisuuden ja tärkeyden. Mikä siinä on tärkeää, mikä ei niin tärkeää. Kun on kokonaisuus hahmotettu, niin hanke on yleensäkin ositeltava pienempiin paloihin, jotta se on helpompi hallittavissa. Hanke voidaan ositella maantieteellisesti, työvaiheittain, ajallisesti. Mutta pääasia on siinä, että se palastellaan niin pieniin paloihin, että se on hallittavissa. Yksi tärkeä seikka työsuunnittelussa on huomioida olosuhteet. Yksi tärkeimpiä niistä on vuoden aika, muut paikalliset olosuhteet, ollaanko kovilla pohjilla, ollaanko pehmeillä pohjilla. Yleinen liikenne on tänä päivänä erittäin tärkeä huomioitettava seikka. Työmaan sisäiset järjestelyt, logistiikka ja tietenkin kun ollaan pääasiassa nykyään rakennetaan jo valmiiksi rakennetulla alueella, niin siellä jo olemassa oleva laitteisto, putket, johdot ynnä muut. Työmäärien selvitys. Se on olennainen osa työsuunnittelua ja useasti urakka-asiakirjojen mukana on asiakkaan tilaajan tekemä määräluettelo urakkaan sisältyvistä töistä. Joskus tämä puuttuu kokonaan, jolloin urakoitsijan on itse laskettava kaikki määrät. No olkoonkin se tilaajan antama määräluettelo siellä mukana. Se pitää käydä kuitenkin huolellisesti lävitse. Tarkastaa jokainen määrä. Ikävä kyllä, niissä on virheitä. Kun on määritelty tarvittavat resurssit, ja resurssithan tarkoittaa työkoneita, ihmisiä, materiaalia, jota urakassa käytetään ja tarvitaan. Niille pitää myös määritellä hinnat. Jos käytetään omaa kalustoa, omaa henkilökuntaa, meillä on esimerkiksi niiden tuntihinnat tiedossa, mitä käytämme laskennassa, mutta jos käytämme ulkopuolisia alihankkijoita, ja materiaalia kun hankimme, niin niiden panoshinnathan perustuu sen päivisiin markkinahintoihin ja ne selvitetään aliurakka- ja alihankintatarjouspyyntöjen kautta. Seuraavaksi voitaisiin ajatella, että kun ollaan päästy tähän pisteeseen ja meillä on selkeä työ, jota lähdemme suunnittelemaan, me lähdemme etsimään siihen sopivia resursseja. Ne pitää valita aina hankkeen koon, sen tapauksen, edellä mainittujen olosuhteiden ynnä muiden perusteella sopivin kalusto. Kun on saatu sopivat resurssit valittua ja niille panoshinnat, niin tulee ajoitus. Pitkissä urakoissa pitää olla hyvinkin tarkka, mikä vuoden aika kannattaa tiettyihin työhön käyttää. On sulanmaan töitä, on töitä, joita on parempi tehdä talvella, pakkasen aikaa. Aikataulu kokonaisuudessaan on tärkeä. Sehän monesti määrää asiakas, mutta voidaan lähtökohtana lähteä siitä, että
urakoitsijan kannattaa ja pitää miettiä aina, miten on mahdollista lyhentää aikataulua. Se on suoraan verrannollinen kustannusten säästöön. Valittaessa kalustoa infrahankkeeseen tulee tärkeäksi asiaksi miettiä, mitkä ovat niiden työsaavutukset eli kapasiteetit. Näihin eri firmoilla on omia tilastojaan. Jotkut puhuvat temppukorteista ynnä muista, josta saadaan karkeita työsaavutuksia eri kokoisille maansiirtokoneille. Ne ovat hyvä lähtöaineisto, mutta niiden kanssa pitää olla myös varovaisia, koska pitää tuntea olosuhteet ja olosuhteista riippuen koneen maksimikapasiteetit tietyssä työssä saattaa pudota 10% siitä, mitä ne kortit näyttää. Esimerkiksi vuoden aika saattaa huonot olosuhteet, yleinen liikenne, YM. Yksi hyvä ohje on ainakin, että prujut on hyviä, mutta varo prujuja. Kopiointi ei kannattaa miettiä. Infrarakentamisessa massansiirron suunnittelu on yksi oleellisempia asioita, koska massojen kuljettelu liittyy suoranaisesti infrarakentamiseen. Siitä ei voida välttyä. Ja suurin osa kustannuksista nimenomaan riippuu näistä kuljetuskustannuksista. Eli turhaa kuljetusta ei kannata tehdä yhtään, kuljetukset pitää minimoida. Tänä päivänä massansiirron suunnitteluun käytetään pääsääntöisesti erilaisia tietokoneohjelmia, mutta ne tekee vain laskelmia. Eli niissä pitää olla se tieto, mikä niille annetaan, niin pitää olla oikeata. Pitää huomioida eri maalajit, niiden käytettävyys erilaisissa rakenteissa, mahdolliset työmaalla olevat liikennehaitat, onko kohtia, jossa ei päästäkään kulkemaan, joudutaanko jotain tekemään etukäteen, esimerkiksi silta, jotta massansiirron kuljetukset saadaan optimoitua. Nämä kaikki ovat tärkeitä seikkoja ja niihin kannattaa paneutua. Työsuunnittelussa pitää myös ilman muuta huomioida tänä päivänä, ja tietysti on aina pitänyt huomioida, mutta se korostuu tänä päivänä, työturvallisuus ja ympäristö. Kumpikin tukeutuu hyvin pitkälle tietenkin ja määräyksistä ohjeet tulee lainsäädännöstä, mutta myös eri kunnilla, kaupungilla saattaa olla esimerkiksi ympäristöä koskevia asioita, tilaajalla, asiakkaalla saattaa olla. Eli tutustuu asiakirjoihin erittäin tarkkaan näiden osalta. Suunnittelen nekin tarkasti ja mietin, mitä se vaikuttaa koko työn suoritukseen. Ne saattavat ja usein hidastavat sitä ajateltua työn suoritusnopeutta. Eli ne on otettava huomioon. Siellä tulee aikarajoituksia ynnä muita rajoituksia. Tulee työturvallisuusvälineiden käytöstä aiheutuvia, tulee kaivantojen tukemisia ynnä muita. Mutta nämä kaksi asiaa, ympäristö ja työturvallisuus, niitä ei saa unohtaa. Ei riitä kuitenkaan, että olet pelkästään tutustunut asiakirjoihin ja esimerkiksi työturvallisuus ja ympäristöasiat ovat niin laajoja asioita, että kenenkään yhden ihmisen tietotaito ei välttämättä näihin riitä. Jokaisessa firmassa on tänä päivänä varmasti työturvallisuuspäälliköitä ynnä muita. Otan heihin yhteyttä, jos vähänkin tuntuu siltä, että et tunne asiaa. Kun työsuunnitelma on saatu valmiiksi, älä pistä niitä pelkästään laatikkoon, vaan monista, kopioi ne, talleta ne. Hanki resurssit. Alat töihin, mutta
Jotta työsuunnitelmassa saadaan kaikki hyöty irti, niin ehdotonta on niiden seuranta koko työn ajan. Työn johtajan on seurattava päivittäin näitä asioita, meneekö työ niin kuin se on suunniteltu, tehdä korjaavia toimenpiteitä, mutta on hyvä myös pitää säännöllisiä suunnitteluita tai tämmöistä seurantapalavereita koko työmaan kesken. Useampi silmä näkee ja enempi kuin yksi silmä. Tänä päivänä on tehokkaita menetelmiä aikataulujen työsaavutusten seurantaan. Esimerkiksi Last Planner-menetelmä, joka toimiessaan tuo varmasti siihen käytetyn ajan takaisin. Seurannan yhteydessä tulee varmasti esille, niin kuin monessa muussakin asiassa, että aiemmin tehdyt suunnitelmat eivät toteudu eivätkä pärjää juuri niin kuin niitä on suunniteltu. Ei vaan saa jäädä tuijottamaan, että eipäs käynyt niin kuin mietittiin, vaan lähdetään heti miettimään korjaamia toimenpiteitä. Voidaanko kalustoa lisätä, pitääkö koneiden tehoja lisätä, ynnä muuta. Pääasia, että selvitetään, mitkä ovat erot suunnitelmaan ja miten ne korjataan. Okei, mitä hyötyä tästä kaikesta työn suunnittelusta, seurannasta on? Tärkeintä siinä on varmasti se, että homma on hanskassa, tiedetään mitä pitää tehdä, tiedetään mitä tehdään. Saadaan nukuttua yörauhassa, mikä työnjohtajalle on sekin tärkeää. Työturvallisuuden kannalta, kun asiat on selvitetty ja huomioitu, voi olla, että ei jouduta leivättämään pöydän ääreen. Kaikki sujuu paremmin. Kaikki työ pitää suunnitella. Lopuksi, vaikka paikallinen työjohtaja vastaa itse henkilökohtaisesti omasta työstään, työn suunnittelustaan, pitää muistaa, että tämä on kuitenkin joukkuepeliä. Useampi silmä näkee enempi kuin yksi. Neuvoa kannattaa kysyä.